Blackout Wanderer. Peace of mind, Foster Hope, that Midnight Hour. His own, Victor Bonzai. Alien Web, yeah, Star Zero. Lähtölinjaan matkaa 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Perinomaa tahtia liikkeelle kolme Pastore Mottaa. Liikkeelle yksi Workout Wanderer johtavan kantaan. Toista rataa 2 Peace of Mind. Sen ulkopuolella 4 Midnight Hour. Lähinnä tulee 6 Victor Gonzai. Kolmatta rataa 5 Heavy Sound. Lähinnä tulee 7 Elian Webb. Ja 8 Star Zinner perutteli alussa hänille. 3 Pastore Mottaa on kärjessä. 1 Workout Wanderer johtavan takana. Sitten sisärataa 52 Peace of Mind. 4 sisällä on 6 Victor Gonzai ja puolikkaan väliä, kun merkataan Pastore Mobin tahtiin ja se on 11-5. Sitten iskee kenen taustaan numero 5 Heavy Sound ja etenee vauhdilla kärin kuveelle. Kierros matkaa maaliin, vahvasti toimesta puolikkainen Jean-Michel Ajossa. Puolelle Pastore Mob, Juhan Untersteiner. Vierellä on 5 Heavy Sound, johtama takana 1 Workout Wonder. Toinen ulkona viime vuoden sankari Midnight Hour. Kolmas sisällä on 2 Peace of Mind. Kolmas ulkona 7 Alien Web. Neljäs sisällä on 6 Victor Bonzai. Ulkopuolella 8 Star Zinner. Tahti maltillista Pastore Mob johtaa. 1000 metrin väliaika sen tahtiin on 11-0. 11 mennään kierros ja nyt lähdetään viimeiselle puolikkaalle. Ja mitä todennäköisimme, vauhti vain kiihtyy. Pastore Mob, Heavy Sound rinnalla. Johtamana takana on 1 Workout Wonder. Sitten toista rataa 4 Midnight Hour ja nyt pistää Kenneth Haustaan lisää kaasua. Heavy Sound tulee kärkihevosten ulkopuolelle ja tämä kaksi korepiirakua muihin. Pastore Mob, Finlandia ja sankari vastaan Heavy Sound. Uusinta matsi on käynnissä. Pastore Mob, Johan Untersteiner, rinnalla runtaa Heavy Sound. Pastore Mob, Heavy Sound, aivan rinnakkain tullaan kohti maalia ja Heavy Sound miittailee. Viimeiset 500 metriä 0,65.